Sarjassamme omituisia ruokayhdistelmiä. No, puurossa ei ole mitään omituista. Eikä välttämättä siinäkään, että siinä sekoitetaan voita ja sokeria ja maapähkinä voita. Mutta sitten vielä juustoa lisäksi. Miltäs kuulostaisi? Itse asiassa varsin hyvä kombinaatio. Kokeilkaa, niin tiedätte. Sokeria on siinä 3 teelusikallista, mutta aika minimaalisesti kuitenkin. Vielä ei pysty olla ihan ilman. Se vaatii semmoisen pienen makeuden, mutta mitä enemmän totuttelee siihen ilman sokeria oloon, niin sen vähemmän sitä tarvii. Mutta kokeilkaa. Herkullista.